Oikein hyvää päivää. Täältä AKK Mediapäiviltä alkaa minun 2025 kuvauskausi. Kieltämättä, niin kaikki on ihan ok. Et elämässä tulee tehty virheitä ja semmoisen mä tein 1,5 vuotta sitten, kun menin tyttären poika opettaa autolla ja nythän tässä ollaan kaulaa myöten sitten siinä. Just valmistuu jouluksi toi Toyota, mikä se on, Auris. No, nyt täytyy väärätään vaan syntymätodistus, kun se on vasta 12, että pääsis kisoihin. Niin, joo. Aikaa, kuinka paljon se on sun arkeen muuttanut? Aina kun saa Sallilla aikaa koulusta ja lätkästä, niin tuoltahan meidät Saukkolasta löytää. 1,5 vuotta sai tuommoista Subaru STI 400 heppasilla latas menee, mutta kun ei saa pääse mihinkään kisoihin, niin nyt täytyy tehdä tommonen Toyota. Eli sä teet vähän niinku uutta tulemista sitten tämmöisenä lainausmerkeissä. En mä tiedä, se on ainoa sarja, missä mä en oikein pärjännyt, mutta maailmanmestaruussarjassa pärjäs paremmin. Että kova tasohan ainakin silloin oli. Nythän mä en ole seurannut niistä, mutta varmasti siellä mennään kovaa. Kerros kuinka tärkeä tämmöinen kasvualusta kotimaan rallit on esimerkiksi sille 12-vuotiaalle Max-pojalle tai muillekin nuorille kuljettajille? No mä en oikein kauniisti voi sanoa, että täällä olisi hyvin asiat. Eihän se ole mitään mahdollisuutta nyt päästä niinku kokeilemaan leikkimielessä ajan NS-kilpaa. Semmoinenhan pitäisi ilman muuta järjestää heti tänne jotain yhden pätkän kisoja, koska nythän on erään tunnetun kartturin kanssa harjoitellut nuotitusta jo 100 kilometriä, mutta niitä nuotteja ei pääse tarkistamaan kuin Saukkolassa. Tästä niin Jatkaa linjauksia. Niin SM suhteen. Ei vaan ylipäätään. Jatkuuko uraa? Miten jatkuu? Ai minuun? Niin, haha. No ei jatku. Joo, en usko kyllä. Se on tosi pieni todennäköisyys, jos se jotenkin jatkuu. Ja jos se jatkuu, niin sit se on niinku enemmän harrastehommaa varmasti. Nythän kun tässä ollaan tämmöisessä SM-sarjan tilaisuudessa, niin eikö NR-pelaajatkin tule vähän liigaa pelaamaan, niin pitäisikö sit mun tulla SM-ään? Kuulostaa aika hyvältä. Sehän voisi olla ihan hyvä. Mutta siis joo, ei ole kyllä minkäänlaista sitten muuta ideaa, mutta tosi vapauttava olo myös siinä mielessä, että on ollut sidottuna vuosikaudet joihinkin merkkeihin, niin nyt ei ole silleen niitä naruja hartioilla, niin on ihan jossain määrin niin tyhjä olo. Onks se realistista, että sä ajat SM-sarjan osakilpailuja ja kotimaassa, jos sitten MM-sarjan tie on tällä hetkellä tukossa? No, ei mikään on varmaan pois suljettua. Ja täällä on näitä rahoittajia varmaan vaikka kuinka. Mutta jos nyt kuitenkin ne rahat annettaisiin nuorimmille, että mäkin alan olla jo entinen mukaan verrattuna kovin vanha, mutta vanhempi jo. Ja totta kai nuorissa se tulevaisuus on, mutta miksei joihinkin kisoihin voisi joksikinlaiseksi vauhtimittariksi koittaa vaikka mennäkin. Sehän voi olla, että mä en tarpeeksi kovaa, mutta sitten se olisi hyvä juttu taas niille nuorille, että jos ne pystyy mut pesemään, niin sitten se olisi taas heille tosi hyvä näyttöpaikka. Koska mulla on taas SM-sarjasta silleen positiivinen vipa, toki siitä on jo 12 vuotta, mutta mä tein sen maailmalla, ei pelkästään yksittäisiä osakilpailuvoittoja, vaan ihan niin kuin sarjavoittoja. No onhan se tietenkin paras, mitä voit Suomen sisällä voittaa. Kyllä mä ehkä pidän vielä tärkeämpänä sitä oppia luustaa sinne maailmalle. Että kyllä se tietenkin on nähty, että kyllä niissä isommissa kisoissa pitää antaa niitä näyttöjä sit, kun haluaa päästä oikeasti eteenpäin. Mutta kyllä se on hyvä semmoinen ponnauslauta siinä. Miten luonnehtisit kilpailua SM-sarjassa? Kuinka kovaa se on sitten, kun mennään kuitenkin teillä, mitä ei ihan joka paikasta maailmalta löydy?
On se tietenkin tiukka ja kova, että kisat on tietenkin aika semmosia nopeatempoisia verrattuna noihin MMiin, että ne aina kimi ohi, että MM on semmosia viikon rupeamia, mutta niin, kyllä siellä ihan saa parhaansa yrittää. Kerros Roope vielä suunnitelmat tälle kaudelle, kun MM-sarjakin tuossa kohta lähtee käyntiin. Mikä on sun suunnitelma tällä hetkellä? Joo, SM-sarjaa ei koko sarjaa ajeta, että tunturirallilla ajetaan talvella ja siitä sitten Ruotsiin ja koetaan mahdollisimman monta MM ajaa, että 5 on nyt ollut puhetta, niin se olisi kyllä hyvä. Hyvä, kiitoksia Roope. Sarjaa niin nuorien kuljettajien kehitysalustana, kerros vähän siitä. Joo, kiitoksia. Meillä oli huippukausia viime vuonna, mutta uusi vuosi on nyt jo edessä ja uudet kujeet katsotaan tulevaisuuteen. Mutta jos puhutaan rallin SM-sarjasta, niin kyllähän se on yksi kovimpia sarjoja, kansallisia sarjoja, mitä maailmassa on. Se mikä Suomessa on niin kuin mun mielestä, meillä on hyvin järjestetyt kilpailut, meillä on eri niin kuin nopeat vaativat tiet. Ja sehän kertoo mun mielestä siitä, että esimerkiksi viime kaudella nähtiin täällä sen, että Italiasta tuli junioreita ajamaan tänne opettelemaan Suomessa ajamista, koska he uskoo siitä, että se veisi heitä eteenpäin niin kuin omalla urallaan. Ja sitten myös Toyota Gazoo Racing on panostaa nuoriin japanilaisiin. Meillä on tämmöinen Challenge-programmi, missä me kehitetään nuoria japanilaiskuljettajia. Nykyään meillä on jo, niin kuin puhutaan, second generation, third generation ja fourth generation, eli siinä on 2., 3. ja 4. sukupolvi. Ja heidän kanssa lähdetään liikkeelle näistä SM-ralleista. Et ensin ajetaan täällä Suomessa, ajetaan sitä tuntumaa ja oppia, ja sitten siirrytään ajamaan vasta tuonne niin kuin ulkomaille ja sitten MM-ralleihin. Kerros vielä sun näkökulmasta, kun olet siirtynyt vähän osittain kuljettajahommista tuonne tallin puolelle, niin itse sä et ihan hirveästi SM-sarjaa ajanut, vaan lähit silloin 17-vuotiaana Englantiin. Miten näet nyt SM-sarjan tämmöisenä niin kuin suomalaiskuljettajille ponnahduslautoilla? Joo, silloin siihen aikaan ei ollut mahdollista ajaa alaikäisenä, mutta nyt tämähän on iso steppi mun mielestä ollut, että mahtava mahdollisuus, että niin voidaan ajaa ralleja Suomessa niin nuorempana ja päästään ennen kortti-ikää jo ajamaan rallia. Se on niin kuin mun mielestä, se osoittaa sitä, että meillä on niin tämmöisiä tosi nuoria lahjakkaita kuljettajia, että se on niin kuin, kehitys on mennyt eteenpäin siinä, että päästään nopeammin lajiin mukaan. Mutta siihen aikaan mentiin sitten Englantiin ja sitten käytiin ajaa se kortti 17-vuotiaana siellä, sitten tultiin ajaa 2006 ajettiin SM-sarjaa ja se oli hyvä. Silloin joutui ajamaan isä Pasti Lindholmia vastaan ja se kyllä opetti aika paljon, että lopulta joudun nöyrtymään ja se jäi SM-nopeaksi, mutta siitä tuli paljon hyvää oppia sitten niin kuin eteenpäin sen niin kuin, sit kun mentiin 07 vuoteen ja sitten lähti ura menee eteenpäin. Että, otetaan se kisoja tämän vuoden puolella Suomessa nähdään. Ja mikä niiden niin kuin merkitys sitten on ihan niin kuin ympäristölle ja teille? Joo, me ajetaan, Suomessa ajetaan nyt kansainvälisiä arvokisoja, totta kai sektoralli elokuussa ja sitten meillä on toi Drift Mastersin kisa tuolla Power Parkissa ja sitten vielä toi Lahti Historic EM-ralli, jossa itse asiassa Jari Mattikin mukana touhuu sitten, siinäpä noin 3 niin kuin merkittävää kansainvälistä tapahtumaa ja sitten vielä tosiaan Kymmeringillä rallycrossi, josta me kuullaan kohta vähän lisää, siinä ne 4 kansainvälistä isoa tapahtumaa, mitä meillä Suomessa on. Ja mitä ne tarkoittaa niin kuin meille? Totta kai tämä autourheilu Suomessa, niillä on iso merkitys siihen, että autourheilu yleensä voi hyvin ja näkyy ja junioreilla on tavoitteita ja näkee mihin kaikkeen tällä voi päästä ja mitä täällä voi saada irti. Se on niin kuin lajin työn kannalta ne on merkityksellisiä. Ja tietysti vielä kiva, että meillä on niin kuin useammasta lajista näitä, että kaikista lajeista on mahdollisuus ponnistaa maailmalle isoihin kisoihin. Mikä niiden merkitys sitten on niin kuin yhteiskunnallisesti? Ehkä sektoralli on tietysti se paras esimerkki, että tuommoisen tapahtuman taloudellinen vaikuttavuus tälle maalle pyörii 35 miljoonan euron kantturoissa. Niin nämä on niin merkittäviä taloudellisia vaikutuksia, totta kai näillä on meille. Sitten meillä on yksi paikka ja iso näyteikkuna. Sami Pajari ja Lauri Joona, jne. Mutta kerros nyt vielä tästä hakuaika, eikö niin 20. tammikuuta asti?
rallin SM-sarjassa yhdessä luokassa kilpailevat kuljettajat ja sieltä sitten sinne ilmoittautuvat kuljettajat, heistä sitten paras valikoituu. Vähän muutakin siinä on kuin pelkästään nopeus, katsotaan vähän mitä kaverit muutenkin on syönyt tässä jutussa. Ja sitten tosiaan tuossa talven kisojen jälkeen tehdään sieltä valinta ja tämä kuljettajapari kustannetaan sitten sektoralliin osallistuminen ja se koko tapahtuma, autot, kalusto, huolto, kaikki ja siitä sitten antamaan näyttöjä MM-rallissa kaikille, jotka siellä paikalla on. Ja niin kuin sanotte, että SM-sarja on asia, joka seurataan, jo sektoralli on asia, jota seurataan kansainvälisestikin autovalmistajien ja tiimien toimesta. Ja me halutaan tällä avata se mahdollisuus näille junioreille näyttää, että meistä on vetomiehiksi ja niitä on nyt tullut ja kivasti tässä. Kyllä, ja hei, tälle vuodelle siis ohjelma on saanut myös ihan merkittävän tukijan ja kummin. Puhutaan siis kaksinkertaisesta rallin maailmanmestarista Markus Grönholmista, joka on valitettavasti tänne päässyt, mutta halusi lähettää kuitenkin terveistä vielä meille. Hei kaikille! Mä oon Markus Grönholm ja Flying Team Future Star-ohjelman kummi. Mulla on pitkä kokemus rallin SM-sarjasta, se oli mulle erittäin tärkeää. Mä voitin siellä monta suomestaruutta ja se oli se ehdoton ponnahduslauta, että mä pääsin MM-tasolle ja sain tallipaikan aikanaan. Ja siellä sitten menestystä. Flying Team Future Star-ohjelma tarjoaa nyt nuorille kuljettajille samanlaisen mahdollisuuden edetä urallaan. On hienoa seurata nuorten kuljettajien äänestää rallin SM-luokassa ja samalla olla valitsemassa tulevaisuuden tähtiä. Ralli on todella vaativa, mutta palkitseva laji. Ja haluaisin nyt rohkaista kaikkia nuoria kuljettajia tavoittelemaan unelmiaan ja ottamaan kaiken irti tästä mahdollisuudesta. Ja sitten vielä vinkki loppus kaikille. Seuratkaa näitä nuoria kuljettajia. Nyt tehdään tulevaisuuden tähtiä. Täällä haasteltavissa, jos kysymyksiä herää tästä rallycrossi-asiasta sitten seuraavalle kesälle kannattaa käydä vetämässä hihasta, mutta sääntömuutoksia Ralli MM-sarjaan 2025. Tiivistä meille, mitä käytännössä tulossa. Siitä onkin helppo tiivistää, niitä on nimittäin aika paljon, mutta otetaan muutama semmoinen tärkein, mitä siellä ehkä on, mikä vaikuttaa niin yleisön seuraamiseen kuin sitten taas kilpailijoiden osallistumiseen ja tekemiseen. Niin ehkä isoimmista nyt on puhuttu jo paljon, niin on totta kai se, että se hybridiyksikkö jätetään pois niistä Ralli 1-autoista. Siitä ei ehkä kannata sen enempää enää puhua, se on käsitelty. Toinen iso asia, joka puhutti paljon viime kaudella, oli pistelaskumuutos, joka tehtiin viime kaudelle ja oli näitä lauantai-pisteitä ja sitten saatiin sunnuntaina lisää ja muuta. Se oli sellainen sekasotku, että siihen ei oikein kukaan ikinä päässyt sisään. Mitä se tarkoittaa, ja tästä haluttiin eroon ja haluttiin nostaa takaisin se arvo sille, että joku ajaa oikeasti kovaa koko viikonlopun ja voittaa sen osakilpailun. Palataan siis järjestelmään, jossa jaetaan pisteet koko viikonlopulta. Ja sen lisäksi haluttiin pitää se sunnuntain mielenkiinto ja siellä kova ajaminen yllä niin, että sunnuntailta saa 5 parasta pisteitä ja sen lisäksi vielä Power Stageilta. Tämä on nyt aika iso muutos ja varmaan aiheuttaa sitten Jari Matilla sellaista taktisia ajatuksia taas, mitä tehdään missäkin vaiheessa. Se on mun mielestä hyvä muutos. Sitten on parikin asiaa, jotka liittyy huoltamiseen. Toinen on se, mikä vaikuttaa enemmän kilpailujärjestäjien, eli nyt on avattu mahdollisuus järjestää etähuoltoja. Eli ennen on vaihdettu vaan renkaita, nyt on mahdollisuus tehdä paljon muutakin. Semmoinen pikku huoltosetti, johon on sovittu mitä osia saa viedä mukana ja niin edespäin. En tiedä mitkä kisataikoista käyttää, me ei aiota. Toinen semmoinen, joka taas saattaa synnyttää hyviä tarinoita, on se, että saman tiimin sisällä samalla ilmoittajalisenssillä ajavat kuljettajat, jotka on ilmoitettu ajamaan MM-sarjan valmistajien pisteestä, saavat matkan varrella auttaa toisiaan. Eli jos Kallen auto hajoaa, niin Osier voi pysähtyä ja antaa jonkun osan ja käydä vähän nostamassa tunkilla ilmaa ja touhuamassa siellä. Tämä on ehkä semmoinen prosessi, joka on vielä pikkasen säädössä, että mitä kaikkea oikeasti saa tehdä, mitä osia se koskee ja niin edespäin. Mutta ihan voi olla mielenkiintoinen, jos osuu kameran paikalle. Sitten tietysti on se, että rengasvalmistaja vaihtuu, Pirelli jää pois ja Hankookille tulee yksin oikeus nyt sarjaan 40-autojen osalta. Saa nähdä, miten lähtee kausi käyntiin. Varmasti mielenkiintoista pojille lähteä vetää Monteliukkaille semmoisen renkaalla, jolla ei välttämättä ole päässyt ihan hirveästi ajaa testiä ja on vähän perhosia vatsassa.
hyvä siitä tulee. Sitten se viimeinen asia, joka mä haluan nostaa, joka on myöskin enemmän sitä tarinaosastoa, joka voi tuoda yleisölle ja varsinkin TV-katsojille ehkä semmoista uutta säpinää ja mitä siellä tapahtuu, niin on se, että aikaisemmin on hyvinkin paljon kielletty sitä, että tiimi ei saa olla missään yhteydessä autoihin kisan aikana, ei saa ottaa dataa sieltä ja niin edespäin, niin nyt avataan tämä mahdollisuus niin, että se menee monitoroituna promoottorin ja FIAn kautta, mutta saadaan sieltä dataa sieltä autosta enemmän kuin mitä nyt on TV-lähetyksissä nähty, jotain vaihteita ja jarruja ja muuta vastaavaa, plus että kuullaan niitä keskusteluja tiimin ja kuskin välillä ja saadaan sieltä ehkä vähän sellaista niin kuin sisäpiiritietoa kesken kilpailuja, mitä oikeasti tapahtuu. Tämä prosessi myöskin, joka varmaan on hyvin vahvasti käynnissä, ja jos haluatte tietää tarkemmin, niin Jari-Matti istuu niissä pöydissä, missä siitä ehkä on enemmän puhuttu. Kyllä kuuluu. Kuuluuko sinne? Erittäin hyvin kuuluu. Onko kunto tällä hetkellä minkälainen? Joo, tosiaan toissapäivän selviset, tai tuntui, että keuhkoissa on jotain ja vähän hengitys ahdisti ja lämpö nousi aina iltaisin, niin eilen kävin sitten selvittämässä, että mitä siellä on ja selvisi, että oli tullut keuhkokuume. No toivottavasti toivot nopeasti. Ensi kaudella ajat siis Formula 3-sarjassa aika kovassa tallissa. Summaa vielä toi viime vuosi, miten tämän kauden tavallaan paikka tuli ja mitä kaikkea se on vaatinut? Viime kausi kokonaisuudessaan meni odotusten mukaan, eli tuli voitto Lähi-idän sarjasta alkuvuonna ja Euroopasta kolmossia sitten kesäsarjasta. Vaikkakin loppukausi oli vähän huono, niin kokonaisuudessaan se oli hyvä kausi mulle ja se riitti sitten nousee Formula 3 ylöspäin ja keskellä kauteen tuli mahdollisuus osallistua yhteen Formula 3-kilpailuun Spaassa Arttallin kanssa, johon mä oon nyt sitten siirtymässä tälle kauteen, tai siirryin, ja testit alkaa tuossa pari viikon päästä. No se on kuulostaa ihan kohtuulliselta. Aika nopeasti tapahtuu. Just eilen taisit julkaista tämän alkavan kauden kalenteri, mitä aiot ajaa. Ja siis mun mielestä oli ihan reteesti, kun siellä oli siis SM-sarja, 2 MM-rallia, 3 EM-rallia. Et nyt mennään sitten niinku isosti. Kyllä me saatiin todella hieno paketti hienottua, että saadaan niin haettu sitä ulkomaankisoista kaikki oppiikin, mitkä ottaa niin tulevaisuudessa. Ja tietenkin sitä SM-sarjan eteen myös siinä. Mistä sä oot tänne ponnistanut ja kohta myöskin vähän sovelluttaa maailmaa? Joo, eli me aloittelin 21 vuonna. Eli silloin lähdin pitkään ollut sitä ennen takallista kiinnostunut ja kaikista autoista, motorsportista ja tämmöisestä, niin sitten että tähän olisi vähän siisti homma, niin silloin haettiin vähän vauhtia siihen sitä tuntumaa ja kokemusta ja sitten 22 lähdettiin SM kiertämään. Sitä nyt ollaan kierretty siitä lähtien ja muutama mitali on tullut. Että... Tavoitteet on korkealla, voisin aurastella. No kyllä joo. On niin tehty tavoitteellisesti tähän asti ja sitä tehdään niin tulevaisuuteenkin, että ollaan sellaisella steppi-stepiltä menty askelilta eteenpäin ja se on kyllä tähän asti toiminut ja sillä jatketaan eteenpäin. Niin myöskin Samilla on tapahtunut aika paljon tässä viime aikoina. Ollainen sellainen tässä aivan hetken kuluttua. Kutkuttaako yhtään, että miten se elämä tuosta muuttuu tänä vuonna? Kyllä se kutkuttaa jonkun verran, että on se niinku hieno juttu ja on pakko olla siitä tosi onnellinen, että missä pisteessä on just nyt, että se on iso homma päästä ralli ykköseen tehdastalliin ja se on semmoista, mitä on tavoiteltu pitkään, mutta samalla aikaa niin on se fiilis tästä se työnteko vasta alkaa, että ei se helppoa tule eikä olla niin maalissa tässä millään tavalla. No ei varmasti joo, se on hyvä, että on niin jalat maassa. Kerros vähän sun, kun tässä on Villekin mukana, että toi sun niin kotimaan historia ja sen niiden kisojen tärkeys sitten sille, että minkä takia nyt seisot siinä täysvertaisena tehdaskuskina? Joo, varmaan pari vuotta tuli aluksi ajettua niin enemmän tai vähemmän vähän niin huvin vuoksi ja se oli vaan mukavaa harrastaa ja näin. Niin 14-vuotiaana kun pääsi AKK-kisoihin mukaan, niin sitten tuli ajettua niin huvin vuoksi, mutta sitten alkoi pikkuhiljaa jossain kisoissa pärjäämään ja ensin ajettiin sitten Junnu SM-sarjaa ja sieltä tuli nuorten luokasta ja Suomen mestaruus ensimmäinen ja sitten hypättiin sen jälkeen 17-vuotiaana niin yleisen SM-sarjaa ja
sieltä tuli sitten kans ekana vuonna niin Suomen mestaruus, ei toki pääluokassa, mutta se oli silloin SM3-luokka ja silloin toki silloin oli hienosti kanssa nämä Flying Fin Future Star palkinnot ja valinnat, niin ne valikoitu meikäläiselle ja ne oli kans sit niin todella merkittäviä siihen, että toki jo se sarja itsessään, että se oli tosi kovatasoinen silloin se sarja ja luokka missä ajettiin ja se varmasti koulutti tosi paljon, mutta sitten siellä toki nämä AKK-palkinnot yhtenä juttuna niin voi sanoa, että elintärkeitä niin mun uran kannalta tai ainakin sen kannalta, että se niin noin nopeasti lähti sitten menemään eteen. Se on hauskuuden kautta mä sanoisin, että sitä se niin itselle oli, että siis toki jossain vaiheessa ei se aina hauskaa voi olla, että siellä on kovia kisoja ja niin kuin, ei helpolla pääsee. Mutta toki niin se kuuluu ollakin, että se niin kuin ehkä oli se edellytys, että niin kuin, ainakin niissä luokissa niinä vuosina kun mä ajoin niin SM-mäkin, niin se taso oli niin kova, että jos sä siellä pärjäsit, niin tavallaan sulla oli ehkä jonkunlainen edellytys ehkä pärjätä seuraavalla sarjatasolla ja se niin kuin koulutti varmasti tosi paljon. Mutta niin kuin, ja sehän faktahan se on, että joka vuosi niin kuin aina on se tärkeä vuosi, että jos silloin olisi ollut yksi vuonna tosi välissä, niin ei taas tiedä mitä seuraavana vuosina olisi tapahtunut ja siinä samassa pisteessä on vaan niin jälleen kerran, että jos nyt tulee huono vuosi, niin ei taas seuraavasta vuodesta tiedä, mutta näin se moottoriurheilussa